Oikein mukavaa päivää vaan kaikille. Nyt on vähän haikeet fiilikset, kun näillä näkymin tää on viimeinen kerta, kun mä menen Kemmula kouluun. En nyt sano, että tänään ikinä, mutta että tänä syksynä. Ja niinku muutenkaan yleisesti ei oo enää kohta järkeä mennä Kemmula kouluun. Tosiaan hommahan on nyt se, että mä saan ihan just autokortin, eli huomenna. Ja mä en enää huomenna aamulla kerkeen menee kouluun. Eli tää on nyt vikaa kertaa Kemmula kouluun. Tai siis ainakin toivottavasti viimeinen kerta Kemmula kouluun. Ja nythän täällä onkin vuosisadan vesisade sit sopivasti. Joo, ei oo kyllä yhtään mellevää. Ja kyllä se on vähän haikeeta, kun tässä se oli, että kyllä mä saatan sitten keväällä, ensi keväänä käydä apikalla pari kertaa koulussa hyvillä keleillä. Mutta kyllä mä muuten menen varmaan sitten nelipyöräisen mopon ratissa. Tää on kyllä vähän niihkeetä, kun vika päivä, kun tarvis Kemmula mennä, niin sit on tällainen vesisali. Siis jotenkin ei nyt mene kyllä ihan oikein. Tää on vähän kuin pitäisi tuijottaa sisämutkaa ja toivoa, että olisi pitoja. Nää on pahoja, kun tähän on vedetty uutta asfalttia suikalle, kun se on tollanen ihan niinku liukas tommonen. Kyllähän tässä säässä on se hyvä puoli, että kun kromi moottori on ilmajäähdytteinen. Tällaisella kelillähän se on nestejäähdytteinen, että periaatteessa sadekelillä siitä saa enemmän tehoja irti. Voi vetää ihan täysiä, kun jäähdytys on parempi. Suosittelen. Joo. Ainakin tältä vuodelta varmaan vika kerta, kun mopolla kouluun. En näe mitään syytä, että tulisi mikään muu päivä enää. Rajoitin rallia. Ujuma, nyt ei oo pitoja. Meinas käydä kalpaten. No ainakin tää pyörä peseytyy tässä, jos ei muuta. Olipa kyllä ikimuistoinen viimeinen kouluunmeno kromilla. Siis jos ei muuta, niin se täytyy sanoa. Ei kai siinä. Juhreisin kiittää ja kuittaa.